Jos kyse olisi ollut jostain muusta kuin haarukasta, joka oli muutaman millin ihon sisällä, minkä hän loppujen lopuksi sai kiskastua vaan itse irti ja oli sen jälkeen ihan rauhallisena ja vähän naureskellenkin siitä, että oho, no olipas vähän lähellä tämä tilanne. Hyvää juhannusta, kaverit. Niin mietin, miten lähellä kuolemaa me, Kari, käydään joka ikinen päivä, kun me uskalletaan elää elämäämme yksin asuvina ihmisinä. No mut ei se asu yksin. Kissa on vaarallinen eläin. Siinä olisi silti voinut käydä ties mitä sen kissan kanssa. No se on ihan totta, ja totta kai siis kissat. No kyllä mäkin toivon tavallaan ihan Epin puolesta, että jos mä vaikka jotain tällaista menen törttöilemään, niin se avaa kanien häkiin ja he yhdessä sitten tavallaan käyttää mun ruumista niin pitkään hyväksi kuin on mahdollista, että ennen kuin heidät tullaan pelastamaan. Niitä Espanjan kaduilla opittuja tapoja, että jos löydät jotain syötävää, niin tartu saada. No ei, haloo, Epi on puoliksi okei, ei se tajua mitä se syö. Yle X jatko. Viikon parhaat. Onks sul vielä se mixtape talles? Hei hei,